inspektaa, inspektaa. Ei tää, onks tää sama ais? No, niin vittu vertaa näitten värejä! Se on niinku faktori nyt. Puko! Dobleri! Dobleri! Ei mitä vittua! Jee! Ei vittu pojat! Dobleri! Jee! 380! Katsotaanpas sen kunto. Oho! Katsotaan sen floatti. Oho. Ei! Factory nyt! Katsotaan se floatti. Ja käännä se ympäri. 0.05. Puhukko pojat! Voi vittu pojat!